Okei. Kiitos, kiitos. Mitä olette jakselleet? Estäätetään näin. Ja mä tiedän, tarkoittaako se sitä, että sulla on fiilis vähän niin kuin näin vai? Onko show ollut vähän näin vai? Vähän kuuma. Pitkät kalsarit. Mulla on kans pitkät kalsarit. Yes. Mutta kaikki hyvin. Täällä on hyvä meininki. Kuulostanut hyvältä kaikki ja niin kuin kaikilla on mennyt hyvin, eikö vaan? Hyvä yleisö siis. No niin, kaikilla on niin kuin hampaat esiin, mutta juu. Ja niin kuin, tästä voi tulla mitä vaan. Saa nähdä, pääsittekö yleisönä samaan, mihin Kuopiossa pääsi yleisö ennen joulua. Mulla oli siellä keikka ja se oli semmoinen hyvä pitkä keikka. Ja sitten just ennen loppuun, niin yhtäkkiä neljännestä rivistä, jos nainen on pystyy. Ja näet se tissi. Mä ajattelin, että no hyvä. Se oli tosi siistiä. Niin kuin, että tiettikö, voiko olla mitään niin kaunista eleettä niin kuin lähimmäiseltä toiselle. Et ihan pyytettömästi vaan sieltä, niin ystävällinen nainen ja niin kuin vilpittömästi näyttää tissit miehelle lavaalle, joka on siellä niitä 12 vuotta oottanut. Ja yhtäkkiä vaan niin kuin rakkaudesta vaan niin kuin tisseihin ja ihmisiin. Niin jumalaisha. Se jotenkin, se että nainen näyttää tosta vaan tissit, niin kuin, se on ihan sama kuin joku niin kuin miehenä rupeisi niin kuin omiin käsi askartelisi niin eri keepperille ja saksilla semmoisen mahtavan syntymäpäiväkortin tyttöystävänä. Sitten vielä laminoissa. Siihen eleeseen ahtautuu rakkautta niin kuin tosi paljon. Ja niin kuin, ehkä hyppyselinen epätoiva, mutta kuitenkin niin kuin semmoisia aitoja elämän perustarvikkeita, joista kyllä syntyy niin kuin hyvä buuki. Ei mitään hätää. No, mutta mulla on kaikki oikein hyvin, mutta sitten tämmöisiä aikuisten ongelmia, että on niinku koko ajan ja ollut koko talven ja koko viimekin talven joku helvetin just tiettäkö semmoinen tauti, mikä on niinku sille, että ei ole kunnolla kipeä, mutta koko ajan kuitenkin vähän niinku just semmoinen helvetin mykoplasma. Semmoinen, tiettäkö mykoplasma, semmoinen ihme furry-skirty shitfuck-bakteeri, mistä kukaan tiedä mitään. Se vaan tulee silleen, aah, fuck you, ihmeen pois. Ja kaikki on silleen, mitä, voi olla töissä, mutta silti ei pysty keskittymään. Sehän on just perseestä, kun tykkäsin semmoista vanhoista kunnon rehellisistä taudesta. Semmoinen, mitä oli joskus ainakin pikkupoikana. Niin kuin, just semmoinen joku nuhakuume, joka on niin kuin, että minä olen nuhakuume, terve. Ja sit se on niin kuin, se tulee sisään. Sit se pistää sun punkkaan viikoksi. Ja sit kun sä oot terveeksi, se lähtee pois. Ja kaikki on hyvin. Mutta mykoplasma, että mä ei käy. Mykoplasma haluaa enemmän. Mykoplasma on semmoinen, että se tulee sisään, sit se niinku juo takki päällä kahvia sun keittiössä kuumaan. Silleen niinku kengät jalat. Vittuilee ja pieriskelee. Rupeaa niinku, väsyttääkö? Hyvä, niin pitääkin. Koko ajan silleen vähän. Ja oli seksi alkamassa, mutta oli yllättävän kuumepiikki. Sitä sä otetta. Se tiedät. Sitten joskus kuukauden kuluttua tuntuu siltä, että mykoplasma ei näkynyt vähän aikaa. Nyt on minun tilaisuuteni ottaa niin kuin elämästä taas ohjeet ja lähempä lenkille taas pitkistä aikaa. Ja tää lenkkari täällä kaavaa oveen, niin mykoplasma on sillä oveen takana. Vitsi, miten hyvä kaavaa sit oveen, kato unohin avain. Nyt se hiipii sisään, ei se lähde kulmallakaan paskeen. Yöllä kuuluu alakerrasta, kun mykoplasma hiipii ovelle ja vaan ovelle, että hei, norovirus, tulepa sisään. Kustaan tämä huussa vai aivan promuuksi. Tämä runkka tähän ikinä lenkillä. Se, eikö sanana, niin kuin mykoplasma, se kuulostaa käsikirjoitukselta. Se kuulostaa siltä, että jotkut koulutetut aikuiset on niinku miettinyt, niinku, ne on keksinyt vinkkejä sanaa tai nimeä jollakin asialla, mihin ne ei pysty tekemään yhtään mitään. Täällä tohtorit ihan niinku mykkyrillä, nyt terottamaan tai ei ole yhtään tästä mitään vittu. Pannaan sille nimiä ja katsotaan menikö kaupaksi. Onko se onnistunut nimistä? Mykoplasma. Mulle tulee siitä mieleen joku pikkupoikien pyssyleikki. Vittu, kun sain siellä mykoplasmapistoolin! Nyt voit mennä ja vallata naapuritalon keinu! Tulkaa! Freeze, motherfucker! Aika hyvin, pikkupoikalla on se englantia.
Joo. Tämmöstä tämä on. Eli mä lopetin 2 vuotta sitten stand-upin kokonaan, kun alkoi ahistaa. Ja ne ehkä halusin huomioita, mutta niin lopetin. Nyt tauon aikana tajusin, että mikä mun ongelma on ollut liittyen elämään ja stand-upiin näin. Ja se on ollut se, että mä oon murehdin kaikkea, mikä ei liity tähän hetkeen ja tähän asiaan. Mä murehdin kaikkea, mitä tapahtuu tulevaisuudessa ja mitä on tapahtunut viimeksi. Ja koko ajan vaan käyttää energiaa siihen. Siinä on 2 eri alalajia, missä minä olen erittäin hyvä ollut. Toinen niin kuin, asioiden jälkikäteen vatvominen. Siinä on hyvä, siinä on kehittynyt hyväksi, koska koko ajan voi treenata. Treenaaminen on ilmasta. Tämä on myös köyhille. Ja niin kuin missä tahansa voi treenata. Ja se on tietysti yhtäkkiä niin yöllä saa itsensä kiinni. Siinä miettii, silloin kun olin 14. Niin. Mulla oli se yhden tytön kanssa vähän juttua siinä. Sitten me suudeltiin ja sitten mä etenin suutelusta aivan liian nopeasti tissien hiplaamisia. Aivan selkeä rytmitysvirhe ja sitten hävetti silloin ja hävettää vieläkin. Pitäisikö nyt soittaa ja pyytää anteeksi, mä oon ollut kiinni. Että saataisiin jotenkin ulos systeemistä. Ihan turhaa ihan. Toinen on sitten asioiden etukäteismurehtiminen. Se on sitä, että nyt suunnittelee asiat etukäteen. Että ne menee pilalle kunnolla, niin sinne taas menee. Koska niinku ihan turha murehtia sitä, niinku, jos ei niitä suunnitellut kunnolla meneväksi pilalle, niin sinne ei välttämättä mene, joutuu murehtimaan liikaa, että meneekö ne kunnolla pilalle. Se on siis sitä, että jos vaikka tulee synttärin lähiaikoina, niin voi miettiä, että pitäisiköhän järjestää juhlaa. En tiedä, kyllä en järjestä, ei kukaan kuitenkaan tule. Olisi ollut kiva, jos jengi olisi tullut. Mä en minäkään sitä niiden juhlia tehdä. Sitten mä murehin itteni niin tukkoon siis stand-upin ja muun takia, että mulla kävi silleen, että mulla nousi kusi päähän ja samaan aikaan itseluottamusromaan. Se on monipuolinen tunne. Se on harvinainen, mutta vahva. Ja siinä ei mitään järkeä, koska siinä on kaikki ristiriidassa kaiken kanssa. Se pistää ihan pään sekaisin. Ajatelkaa, miettikää jotain Mikael Granlundia, että jos jonkun onnistuneen jääkiekkoturnauksen jälkeen tuli sitten Helsinkiin ja meni sen uusimman trendibaarin jono ohi ja heiluttelisi ihmisille, että hello Mikke täällä ja sinä näyttelisi, että sillä on hieno takki ja kaikki hyviä tukkaa laittu geenille ja sitten meni sinne portsalin ylävitoneen ja 50 kouraan ja kävelisi rintarottingilla sisään sinne baariin ja kävelisi suoraan miestä, jossa on ikkivä, vittu mä en osaa luistella enää takapelissä. Koska jääkiekko on sen takia hyviä, että kun ne keskittyy, ne pelaa geniisti. Ne vaan keskittyy siihen yhteen tehtävään, mikä niillä on. Niin kun, ja se on se, että vie kiekko maaleen ja sitten istuu. Jääkiekko on silleen, okei, 7 miljoonaa, onkin se. Näin. Ja ne keskittyy siihen. Mä pelasin junnuna jääkiekko, mä olin ylivoimaisesti joukkoja niin nopein luistelija. Mä en ikinä koskenut kiekkoa. Koska pää pelasi täysin eri peliä kuin vartalo. Mä olin aina siellä, että pitäisikö mun mennä tosta nyt sitten. Mä kuitenkin ei yhden kerkeen, koska pitää mennä vaihtoo. Ja aina vaan pelkkää miettimistä. Sen sieltä olisi mennyt aloituksessa. Mä olin aina niin kuin, siinä pitää odottaa. Niin kuin, silmät teeskentelee, että odottaa sitä kiekkoa, milloin se putoaa. Vitut pää kelasi edellistä vaihtoa. Siinä oli ihan hyvä tilanne äsken edellisessä vaihdossa. Siinä tuli hyvä syöttö siihen maalin nurkalle. Siitä olisi saanut maalin, jos mä olisin ollut. Tähän mä ollut, mä olin aivan väärässä paikassa. Siellä kun mä murehdin tämän aloituksen etukäteen pilalle. Koitin aloituksen, ei. Vai! Nyt on eri meni. Yhdet, jotka ei murehdi, jotka niinku elää tilanteessa, tiettikö? Mustat miehet Suomessa, mistä se johtuu? Et missä tahansa 2 mustaa miehensä tapaa. Ja ne tervehtii toisiaan ilolla ja ne syleilee tosi huolella. Et siinä on ihan mielellä välitön meininki. Siis en tarkoita mustalla miehellä niin kuin se Jani Toivolan tyyppisiä haavoja, jotka niin kuuluu kalustoon. Vaan tarkoitan semmosia niin ihan rehellisiä niin Afrikan lainakavereita, tiettikö? Se on tullut tänne jostakin Tanskasta joku rekaa akselin päällä näin. Ja sitten siivoavat täällä laivoja. Hyvin, koska ne lääkäreitä. Mutta että... siis
sitten ne hymyilee metrossa, vaikka ei oikeastaan tarvisikin. Mä olen silleen, että mitä vittua. Mut se osasta, että kattokaa jossakin justiin metroasemalla tai jossakin juna-asemalla, kun mustat jäävät kohtaan, ihan mieltä meni. Aina vaan silleen, hello George, how you doing? How you doing, George? How you doing? You know Frankie? Frankie, George, how you doing? How you doing? It's very nice. High five, low five, every five, ooh, dicks together, let's stand for the rain, all right. Ihan mieltä meni. Et siinä on jotenkin erilainen meininki kuin ainakin minun niinku kerrostalossa rappukäytävässä tiistaisessa varassa. Jotenkin nyanssieroja on ehkä havainnut sen, että jos siellä kun katsot ihmisen siellä, aika tommoa silmiin tämä murhaasi perheen huomioon. Sanotaan, että jotkut lämmön askeet jäävät välittymättä. Ja mä oon miettinyt, missä se johtuu, että ne jätkät niinku tervehtii. Ei se voi, ei ne kaikki voi tuntea toisensa. Eikä ne kaikki on muslimeja, joille se on niinku tapaa, että ottaa kunnolla omaa auto. Mut musta tuntuu, että mä tiesin sen syyn, kun mä kävin Tokiossa. Mä kävin Tokiossa silloin ihan 2 kuukautta sen hullun tsunamin jälkeen, muutama vuosi sitten. Muistatte sen tsunamin. Ja mä menin Tokioon, siellä turisteja yhtään, kaikki turistit häviin, mä olin tyyli ainoa. Mutta ihmisiä siellä kyllä, koska siellä on 37 miljoonaa ihmistä siellä alueella. Kun menee jokin metroon, niin siellä tulee niin japonilaisten joka puolta. Hirveästi vaan niin pieniä mustia tai mustatukkaisia miehiä. Itsekin ajattelee, että oo, kerrankin mä oon pitkä mies. Ja sitten tekee niitä taputtaa päähän, niin ne tulee kaas. Hirveästi tulee vaan pukumiehiä ja tätärätärätärätärätärätärä. Sitten kun siitä osastosta bongaa yhden länsimaalaisen. Se näkee jonkun semmoisen pitkän hollantilaisen naisen. Tai jonkun. Niin mä huomasin, että mä katsoin sitä silleen, että hei. Niin se katsoi mua ihan samalla tavalla takaisin, hei, hei. Se on aika jännä, että eihän kukaan mene Tokioon tutustumaan hollantilaisiin tai suomalaisiin. Mutta meillä molemmilla oli niinku semmoinen ilme naamalla, että jos se joku hässäkkä tulee, niin me ollaan pari. Respect, niinku, all right. Ihan selkeä, että eli kyllä ihminen löytää pienimmäkin yhteisen nimittäin ja alkaa heti kokoontumaan ja näin. Ja sitä samaa mustat miehet tekee Helsingissä. Ne verkottuu siltä varalta, että tulee hässäkkä. Oikeesti, ne on kova meini. No mä olisin, hello George, how you doing? George, you take the mucoplasma rifle. Frankie, you take the mucoplasma pistol. Together, revolution, revolution. Ja näin se lähtuu. Mä olen täällä uutta tietoa jollekin, mutta ehkä muistinpanoja. Sitten se lähtee. Miten se lähtee? Yhdessä. Viimeksi olin ulkomailla, niin sieltä lensin Suomeen, niin lentokentän turvatarkastuksessa muuta takavarikoitiin sieltä lentolaukusta, niin hunaja. Ja on hyvä, koska minulla oli aika rankkoja suunnitelmia siellä hunajalla. Mä en tiedä oikein. Mut se on, joo, se hunaja nesteenä, kyllä te tiedätte tätä aikuisten perseilyä, niin että siellä on niitä nöyryttäviä paskasääntöjä, niin kuin, joo, siellä on nyt, no honey, no it's liquid. But it's honey. No, it's liquid. Okei. Se on niinku, se tiedätte kuinka turhauttava ja typerää se on, eli kaikki mukaan on nestettä paitsi neste. Niinku. Just se, että jotain hunajaa ei saa vielä lentokoneeseen, niin se on ihan sama vittu kuin jotain oreganoa ei saa siihen uimahalliin. Ei siinä ole mitään järkeä, eikä mitään vaarallista. Mutta tämmöisellä niinku aikuisten persereikä tempolla osoitetaan vaan ja muistutetaan meitä siitä, että kuka tämän oikeasti määrä. Ja se ei tuu sinä. Ota ne kengät pois ja hiivi metallipaljastimen läpi. Mä otin sun pähkinät jo. Ja sit niitä varten, jotka ei pidä niinku minä, pitää niinku tollaista pelleilyä vaan niinku vallankäyttönä tai pelon ilmapiirin ylläpitämisenä. Niin niitä varten jotkut aikuiset, joilla on koulutus edelleen, niin ne on jossakin byroossa tehnyt muistio siitä, missä ne on pohtinut, että itse asiassa oregano viimeinen uimahalli saattaa olla vaarallista. Koska jos oregano on kuivaa,
Oreganon heittyville käytetään kuumaa hiustenkuivaa ja puputiloissa on vaarana, että oregano syttyy palamaan. Ja palavan oregaanon kipinöinti leijailessa puputiloissa valtoin menaan ja asiakkaan kuivan häpykarvoituksen eteen saattoessa häpykarvoitus saattaa syttyä palamaan. Sieltä tulipalo saattaa levitä napapäylää pitkin napakarvoitukseen, josta se saattaa ottaa ponsivoimaa löydettyä napanöyttää, joka on keinokuidusta tehty. Ja näin ollen tulipalo leviää mahakarvoitusta pitkin edelleen ylös rintakarvoitukseen ja ilman kummantaa molempien nännikarvoitusten kautta rojahtaa ylös suoraan partaan. Parta syttyy palaamaan, naama kähtää ja lapset säikähtävät. Ja yhteiskunta joutuu kantamaan vastuun. Ja jos meidän jostakin näinä taloudellisina aikoina on säästettävä. Kyllä ne ovat oregaanon aiheuttamia uimahallipalovammojen aiheuttamat vaatimat Kelan korvaamat plastikkakirurgiset toimenpiteet ja niiden kontrollin vaihto. Mä oon aina sinisilmäinen, naivi ihminen. Siitä on se ehdoton hyöty, että mä haluan uskoa aina kaikista uusista ihmisistä automaattisesti pelkkää hyvää. Ja siitä mä en luovu, se on tosi kova. Sitten siinä on se huono puoli, että sitten joskus paha maailma iskee hyvää uskosta näpeen. Mutta se pitää olla näin, että ai! Tulee paha mies. Musta esimerkiksi alkanut tuntua niin kuin, no viime aikoina siltä, että niin kuin, esimerkiksi pankit, ne ei välttämättä välitä minusta juuri niin kuin ihmisiä. Vaikka mä luulen, että se on näin. Varsinkin lapsena mä ajattelin, että pankki on mun paras kaveri. Ne kutsui mut hippohiihtoihin. Tarjas kuumaa mehua ja sanoi, että anna markka, niin 2 vuoden päästä sun 4. Mä olin silleen, että kolikot käyssä, niin sitä mehua on. Ja siellä oli semmoisia seksikkäitä ja turvallisia olevaisia niin pankkitätejä ja niin kuin, ne oli silleen, että ne bondas hirveästi ja ne flirttaili ihan hulluna ja antoi joka vuosi uuden seksikkäämän säästöporossa ja pisti sinne helloon. Ja niin yhdessä rakennetaan sulle semmonen tulevaisuus, että ei oo. Laita rahasta ne pankkitätejä. Rakennetaan sinne tulevaisuus, että ei ole kireitä takareisiä eikä e-tuletuksia ja pelkkiä Tokiomatkoja, hyvää sushia ja sellaista sadamasuseksiä, että ei tajuta. No okei, okay, meillä on erilaisia pankkeja, mutta kuitenkin. Oli vaan silleen, että joo, laita rahaa sinne näin. Ja mä ajattelin, että niinku yhdessä läpi elämän rakennetaan ja voi luottaa. Ja ehkä ei ole kuitenkaan asiat näin. Vähäkaisesti yritin Nordeasta hakea sairausvakuutusta. Ne ei myöntänyt mulle sitä, koska mä oon saanut aikoinaan masennuksen hoitoa, niin ne vaan ilmoitti, että emme myönnä teille sairausvakuutusta, koska teillä on toistuva masennus. Mä mietin, että ajaa. No hyvä, mä mietinkin, että milloin se tulee takaisin. Niillä on yllättävän paljon hiljaista tietoa siellä. Siellä ne vaan keittelee mehuun ja meitä, ootas kun mä katon. Joo. Tiistaina näyttäis toistuvan, että en lähtis ulos silloin. Keskiviikkona voi helpottaa muut, että ei tää vakuutus, ne. Vakuutusta eivät myöntäneet. Sen sijaan oikein tyrkytti mun asuntolainan. Kyllä me annamme teille täysin perusteetonta itse tekasemaamme rahaa ilman mitään vakuuksia teille älyttömän määrän, koska teillä on toistuva palkka. Anna palkka tänne. Anna osa tänne, et sä tarvii sitä itse. Me annetaan sen niille, että sitä tarvii. No, sit mulla oli heikko hetki ja mä olin just eronnut ja pää vähän sekaisin. Ja sit tein elämäni tärkeimmän virheen, eli uskoin mitä isä sanoi. Niin ja sanoin, että osta nyt asun. Mä ajattelin, okei, osta mä asun. Ostin Helsingistä 2 ja ihan mahtava juttu. Suosittelen kaikille ostaa Helsingistä asunnon, sehän on just niinku fiksu juttu ja rauhoittaa sillä tavalla joitakin tunteita, joita mulla ei vielä tosiaan ole, mutta että, niin kuin myös, että eihän se ole mitään järkeä.
Et kun maksaa 160 vuotta, niin siitä vaiheessa omistaa eteisen. Joo, kyllä, pikkuhiljaa. Mä oon menossa sinne päin. Mutta toisaalta kyllähän se niinku tavallaan ankkuroi rauhoittavia tunteita tulevaisuuteen, kun miettii, että nyt kun sä oot vanhuus ja lähdet ihmiselle sivan reissulle siitä, ja sitten keuhkot pettää siinä eteisessä ja punerat semmoisen sinipunaisen oranssin viimeisen paska, ja sitten jos menet niinku oikein tiukkaan sikiasentoon siihen, niin kuolet omalla maalla. Niin, onhan se kuitenkin, että jos joku ihmisarvo, niin tässä se on. Ja tiedättekö, siihen vaan kun tajuat, että tässä se nyt sitten oli, niin menet vaan asentoon. Ai, tässä se on, ei mitään. Ai perhon, nyt on töppäset pikkasen Nordean puolella. Että se pystyt, sitten vaan. Niin se lähtee. Myös mä en tän... On niin monta koulua keskeyttänyt, että lähtisi leuhuttaa, mutta... Että, jos mä jotain tiedän, no en tiedä tiedänkö, mutta lähtisin väittämään, että en ole hirveästi väärässä, jos väitän. Että se mikä on meidän kaikkien ongelma, koko maailmassa ja Euroopassa ja Suomessa, Helsingissä ja sulla. Ja mulla on se, että tullut pikkasen, että on liikaa lainaa. Kaikki on tullut vähän liikaa lainaa joka paikka. Kuka tiedä, missä se tulee, mihin se maksetaan, mutta se lainaa ei velkaa ole, vaan kaikki on se, ei saata. Jokainen tietää niin kuin takaraivassa, että ihan kohta pakahtaa. Vittu, että huhhuh. Mutta leikitään nyt niin kauan, kun meillä on housu. Ja kaikki on niin kuin, aah! Ja se on ihan hullu. Ja lainanottaminen on kaikilla tavalla karannut käsistä. Ja se on karannut käsistä vähän samalla tavalla kuin irtokarkkien ostaminen. Ettekö huomannut, mitä sillä on tapahtunut? Ei mitään rotia. Se on karannut ihan käsistä. Nykyään kuka tahansa voi missä tahansa ostaa milloin tahansa niin paljon irtokarkkia kuin haluaa ja mitään kontrollia ei ole. Missä tahansa kadun kolmassa joku makuuni, missä on niinku 250 eri laatua karkkiin, sä voit heittää sisään sinne ja siellä on semmonen muovikauha valmiina. Et sit sä voit ruveta pussi, tai ei se pussi vaan säkki, koska se on käden sijaan. Ja se on semmoinen, että pysyy ruoto suorassa tänne, karkki tänne, City Marketin pussi ja ergonomia. Näin. Ja se on ihan meidän meininki. Sit sä kauhoit 600 grammaa siihen sitä sokeria, menet siihen jonoon ja katot sitä säkkiä ja mietit, että tässäkö tää nyt sitten on. Että voi perseen. Niinku olo alenee vähän silleen, että ei saatana. Sitten jonotellaan vähän aikaa ja mietitään, ihan kohta mennään ja maksitaan, mennään se diski, löysin siihen digivaalaan päälle, niin tuntuu, että se punainen digi näyttö huutaa nyt. Täällä on läskillä karkki mielessä, että pojalla karannut elämänhallinta käsistä, ei mitään rotia ole, että nyt tää antaa joka ilta tää käytää. Ja sit maksetaan se, että makso mitä maksoi, että jos sulla oli joku 5 euron karkkibudjetti ja se paukkui jollain 40 senttiä, et sä lähde palauttaa sieltä pussit sinne laatikkoon, tää mitä tukinuski kuulaamaan. Niin sit maksetaan kortilla, koska sitä varmaan kortti on, että silloin kun sulla ei oikeesti varaa, niin voi silti hankkia vielä torstain illaksi muutaman piristävän kulutusvyödykkeen, koska sellaista elämä nyt vaan on. Ja kun sä lähet sieltä, ketään kiinnostaa, kaikkia vaan kiinnostaa se, että onko sä sokerikoukussa ja tutku takaisin. Ei mitään kontrollia. Ja tää on mennyt pilalle, se on niinku romuttunut. Mä oon vähän surullinen. Koska silloin kun minä olin pikkupoika, niin silloin irtokarkkia ostettiin niinku, niitä ostettiin semmoselta vittuuntuneelta uimahallin myyjältä. Kappale hinta. Ja... siinä oli niinku prosessi, missä alku, keskikohta ja loppu. Ja kaikkien pataa ei kestänyt sitä. Ehkä ihan hyvä niin. Mutta jos sä halusit karkkia, sä oot tommonen jakkarakokoinen 9-vuotias. Sulla piti olla erittäin niinku tomeena tahtotila. Ja suunnitelma, ja sä oot yksin. Ja sä meet sinne, sulla on 3 markkaa 40 penniä. Kovaa rahaa, edessä tiski. Tiskin takana jäinen täti. Ja tädin karismani ja statuksen takana seisoo 14 numeroitua purnukkaa, missä erilaisia karamelleja, että sinä haluat. Ja nyt vaan sitten katsotaan, kenen nahka kestää. Täti oottaa, sä oot niin yksin, kun sä voit vaan olla. Jos sä haluat, niin se kaikki on susta kiinni. Ykköstä markaa. Täti alkaa lusikoimaan, purrukasta pussia. Huomatkaa, ei mikään kauha, vaan lusikka. Hakkumainen T-lusikka, kenties isän palkintolusikka pituushypyistä. Se vaan... Siihen 3 merkkaria ottaa, käsi ei tärise yhtään, se menee vakaana kuin voi sinne. Ja se, että se käsi ei tärise, niin se johtuu siitä, että sillä on ammatti ylpeys, ammattitaito. Se, että se käsi ei koskaan tärise, eikä merkkarit putoa, se on silleen niin kuin...
tädille syy olla juomatta viinaa arkiiltaisin. Se pussittaa niitä, se ikään kuin se kattoo, että tuon parempaan pystyy paska housuun. Tai sitten sulta moreneen selkäranka ihan just about now. Ja sit sä menet lisää, okei. 4-80 pennillä. Okei, täältä tulee. 2-50 pennillä. Ei pysty. Ne on 20 pennin karassa. Ja sit tässä vaiheessa, tää on haakua semifinaalissa, tässä moni sortuu ja sipuli kuoriutuu, vittu, ja lähtee himaan. Siellä näkyy tuulikappi, näkee fillari. Se olisi tossa noin, vittu, lähtsin vaan himaan. Ei, periksen anna. Pistä 2 niitä kakkoseista, 1-7. Ja sit se joskin vaan, nyt sä kysyt joskin vaan, paljon siinä nyt on? Paljon siinä nyt on? Siinä on 3.50. Ohoho, meni yli. Tässä moni sortti, voi saa. Ota se 7 pois. Voitko vaihtaa ne 2 4 4. Paljon siinä nyt on? Tässä on 3.40. Okei. Pistä se oottamaan siihen. Mä mietin vielä, otan. Jos mun pointti oli se, että jos vielä ottaminen on käsistä, niin kuin irtokarkkia ostaminen. Niin jos me haluttais tehdä ihan vaikka tällä porukalla aloittaa semmonen pieni, niinku joku, itseasiassa joku roti tässä hommassa, aloitettais niinku mitään, niin mulla olisi ehdotus, lukiopohjalta ehdotus. Et siis niin, että pannaan niinku pankinjohtajan tilalle, että vittuun tuneita uimahallia. Ne tekis velan ottamisesta niin epämukavaa puuhaa, et sä miettisit pieni. Just kun sä oot kirjoittamassa 400 tonnia, kun sulla on silmissä joku päheen paritalo jossakin Fördyskördin alueella. Niin sä saa luotaa sulle sen fiiliksen, mikä sulla oli silloin, kun sä olit 9, sä olit nyt tokaluokalla tai jossain menossa koulun liikuntatunnilla uimaan. Ja sulta on luohtunut uikkarit himaan. Sit sun piti vuokrata sinne uikkarit. Tiedättekö, uimahallin vuokrahousut, skarabum. Tiedätkö, sä oot ton jakkara kokonaan edelleen ja sit sä saat sieltä semmoset miesten koodit. Midimalliset, semmoset vaaleansiniset, kusen polttamaan, kulahtaneet niinku trausersit, missä lukee täällä niinku kohokirjaimella Saareinen umahalli perseessä. Sit sä vuokraat ne. Muuten meillä on teillä rintauintia jo altaan, sä menet myöhään, sä käyt viimeisellä pissalla 3 tummaa pistettä tossa noin, se ei kohota itse luokkaista. Nyt sä hyppäät sinne altaaseen, kun ne on niin isot, siihen tulee se ilmakupli. Se nostaa sut selälle, etkä sä niillä pienillä käsillä pääsi kääntyy oikeinpäin. Opettaja huutat, käänny nyt oikeinpäin, niin meillä on rintauintipäivä. Sitten on, en minä käänny, minulla on selkäuintipäivä. Kääntysin nyt, kun muutkin on. Ole sinä hiljaa, tämä on minun juttu. Tästä minä haluan puhua ihmisille aikuisena lavaan. Okei, no niin, nyt me voidaan aloittaa keikka. Joo, mutta kiitos, että tulitte ja tätä. Tää oli mun keikka. Ja hän näin keikan ulkopuolella. Haluaisin sanoa teille, että jos teillä on kiireitä, niin tulkaa käymään meille. Oikeesti, et oo käynyt. Miettikää sitä.